No niin, tässä on sitten taas tällainen meidän retket juttu. Tämmönen tapaus. Joo. Ei muuta kuin sitten kiipiä. Palataan astiolle hetken päästä. Tällainen. En oo sitten valolyhtyjä nähnytkään näin lyhkäisiä vielä ikinä, mutta on aika jännä. Hienosti keksitty. Jatketaan matkaa vai? Täällä on tällaista luonnon helmas olevaa. Joo. Niin siinä olkoon tuollainenkin, ettei jätöksiä jätetä. No niin. Joo. Siellä on sitten kans vähän, jos tuonne lähtisi, niin vähän esteitä. Siinä on sitten oikein niinku kirjoitettu, että viihtyminen sallittu. Ottaa tää nyt viihtyä. Aika kovaa nousua. Koko aika on noussut nyt tuolta parkkipaikalta tänne. Viottamaan takajalkoihin. Joo. Ja sitten tuollainenkin tuolla paalunnokas. On kyllä aika mahtava nousu. Aika korkealla jo ollaan ja vielä on matkaa. Varmaan joku 100 metriä on vielä tonne näkötornille. Ja no, ylhääpäin vai. Vähän menee kiertämällä. Tuossa jo näkyy. Tuonne. Perillä ollaan. Tuonne pitäisi mennä. Joo, täällä on sitten laavukin ja jonkun verran ihmisiä. No niin, sisälle tästä sitten. Oho. Mennään tästä hiljakseensa vähän kuvaten näitä. Näin. Siinä on pitkä nimilista. Joo. Tuosta pitäisi nyt sitten lähteä ylhääpäin. Täällähän on hienoja näkymiä. Toisella tasanteelta on vähän taidettakin. Joo. On kyllä mahtava näkötorni, kun se on tällainen oikein kunnon puusta tehty. Ja seuraavalla mennään taas sitten. Kuvataan nyt nämä kaikki taideteokset tältä väliltä sitten. Jos vaikka joku sattuisi tunnistaa omansa siitä, niin onhan sekin jotakin. Täältä jo rupesi vähän näkemään lasiistakin pihalla. On kyllä aika hieno paikka katsella. Sitten tullos vielä ylhääpäin. Komia järvi tuolla näkyy. Niin, sitten ollaan huipulla.
Huipulla tuuloo. Onpa hienoa. On komiaa paikkaa. On. Tuossa on se kota sitten. Siinä on sitten niin kuin vähän tuollainen alttarin tyyppinenkin tuossa alhaalla tuommoinen. Joo. Siinä olisi kyllä tuollainen kaukoputkikin, jos oikein haluaisi katsella. Kierros on nyt sitten tehty tähän. Tuo on tuo silta, sieltä me tultiin tänne päin aika kivan näköinen. Kirkko sieltä näkyy jo. Vähän otan tästä tällaista suurennettua kuvaa. Nyt on kyllä pakko kuvata vähän Lukon mallia. Ei huono. Se oli siinä ja nyt on helppoa mennä takaisinpäin, kun on vain alamäki. Joo, otetaan nyt täältä vielä kuvaa vähän tuota kokonaiskuvaa tuosta paikasta. Joo. Näin, sitä sitten lähdettiin takaisin. Minä jo ajattelin, että minkä se meidän kermaknekka on joutunut, mutta täällähän se on. Paalunnenes. Tottelematon. On niin korkea, että ei joutu ottaa poiskaan. Antaa olla siinä sitten. Joo.